Näin päättyy tämä lauantai jo taas siihen 3 pisteen voittoon. Siitä on semmoinen 1,5 kuukautta aikaa, kun viimeksi Andy Bernard on saanut syöksyä tuossa jäällä. Andy, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Tosi hyvä taistelu, että pelätin eilenkin osittain hyvä peli, mutta ei vaan saatu maaliaikaiseksi ja vähän liikaa jäähyä otettiin, mutta tänään tultiin erinomaisesti sisään ja taisteltiin hienosti ja vähemmällä jäähyä. Hienoja maaleja ja tosi tärkeä voitto henkisesti, että aika kauan joudun odottaa ja koko joukokin, että saatiin pisteitä, että hyvä nainen, että 3 pojaa kyllä kelpaa. Hei, varsinkin tuohon 3. erän loppuun, niin sulla oli aikamoista ruuhkaa siellä maalilla ja kalpa tuli tosi kovaa päälle, mutta kuitenkin saatiin tilanne hoidettua ja homma kotiin. Kyllä, että eilen niin ne oli 3-0 takana ja sitten ne voitti 4-3, että kyllä me tiedettiin, että 3. erä tulee vielä olemaan tärkein tänään ja hienosti taisteltiin kyllä, että propsit kaikille joukkokavereille, että hienosti puolustettiin tänään. Mennään hiukan ensi viikkoon vielä. Ensi viikolla pari vierasmatsia, siellä on Saipa ja Jukurut, niin voitollaan totta kai hyvä lähteä myös ensi viikon peleihin. 4 päivän reissu, mitä se on hienompaa, kun on luokkaretki ja korttia vähän ja sitten pojat kotiin. Kiitoksia. Kiitos.